Sen haluaa mennä kouluun. Vielä 5 minuuttia. Et sä meikään kun me! Taas, uskalsit ulos vuokosta. Niin, kovaahan tämä on. Täällä on ilmapallojakin. Parempi koske niin. Noi pallot on hiukan ärtsyjää. Iva. Rauhoitu, vesseli. Hätääkö sinulla on? Valo, tule valo. Tule tänne myöhemmin. Ihana valo. Kaverit jaivuisin. Hyvä olo meni. Eka sä olet wow. Sit me oltiin wow. Sit sä olet ihana wow. Tärppi, sinä onnistuit! Ihana! Tärppi, olet niin täynnä petoja! Sisukas vesseli. Riemujen rikkaus ja surujen summa. Onnekas rakkaus ja tuskakin tumma. Syömmehen pienehen mahtua voi. Onnea iloa oi. Eiköhän tää riitä. Aatostain.